Shovel Knight on 2D-tasoloikka peli, joka kutkuttelee vanhojen retrosetien nostalgia rauhasia. Peli näyttää ja tuntuu kuin se olisi tehty 90-luvun alkupuolella Nesille, ja tämä on vain hyvä juttu. Graafisesti peli on irtautunut vanhan matolaatikon kärsimistä väripalettiongelmista silti pitäen kiinni vanhan ajan tyylistä. On uskomatonta kuinka lähelle Nesin rajoja peli on venytetty ilman että tekniikka kärsisi. Hahmoihin on haettu Mega Man henkistä vaihtelua. Shovel Knight itse on väriltään sininen ja eri väriset haarniskat antavat erilaisia bonuksia. Viholliskartinin rivihirviöstä pomoihin asti on virkistävän erilainen. Varsinkin pomot erottuvat kenttineen toisistaan. Jake Kaufman tekee aivan uskomatonta työtä pelin soundtrackin kanssa ja muutamassa kentässä Mega Man säveltäjä Manami Matsumae kantaa oman kortensa kekoon. Tarina on perussettiä eikä sen kanssa lähdetä isottelemaan. Tarinan tarkoitus on vain antaa päämäärä sen enempää siihen syventymättä. Tämän takia maailma ja sen hahmot jäävät erittäin irrallisiksi, joka on sinällään harmi, koska potentiaalia mielenkiintoisen maailman kanssa pelistä löytyy. Alue, jossa Shovel Knight loistaa, on pelattavuus. Kontrollit ovat lähes täydelliset perinteiseen tasoloikkapeliin. Miinusta joudun antamaan laskeutumisen jälkeisestä dashista, joka satunnaisesti tapahtuu, vaikka päästäisi liikkumisesta irti ennen maahan osumista. Taistelemiseen käytetään lapiota, jolla kaivetaan myös aarteita maasta, ja rikotaan seiniä salaisuuksien toivossa. Apuna löytyy myös relikkejä, jotka ajavat itemeiden virkaa, ja vaikuttavat kiitettävän paljon siihen, kuinka kenttiä pelaa. Simppelistä ulkoasusta huolimatta, Shovel Knight on haastava peli ja vaatii sisäistämään kontrollit sekä opettelemaan kuinka pelimaailma toimii. Kuolemasta ei silti rangaista kuin kullan menettämisellä ja takaisin checkpointtiin palauttamisella. Kullan voi toki Dark Souls-tyyliin noutaa takaisin paikasta, jossa kuoli. Riskimmät pelaajat voivat haastaa itseään tuhaamalla checkpointit, joista saa kultaa. Shovel Knight on onnistunut kunnianosoitus NES-aikakauden tasoloikille ja ansaitsee arvosanaksi 9 troopleja sekä rautaa leimana.